Imatralla joitakin kaupungin kiinteistöjä aletaan valvoa robottikoptereiden ja maarobotin avulla. Kopterit lentävät itsenäisesti, käyvät itse lataamassa tai vaihtamassa akut ja ilmoittavat valvottujen kohteiden poikkeamista vartiointiliikkeelle. Tekoälyä hyödyntävä kopterijärjestelmä on imatralaisen yhtiön kehittämä. Ne näkyy esimerkiksi meidän tiettyjen kohteiden luona. Siellä on tämmöistä yleensä ilmoitettu, että asiattomilta pääsy kielletty, niin tämmöinen on yksi esimerkki. Semmoisissa paikoissa näitä voi havaita. Robotit kykenevät tekemään autonomisesti, omatoimisesti, suorittaa erilaisia tehtäviä tekoäly- ja konenäköperusteisesti. Itse asiassa tämä asema on yksi huoltopaikka, mihin sitten kopterit aina kun tarvitsee huoltoa, ne hakeutuu sinne. Huolto voi olla akunvaihtoa, se voi olla sen kopterin sulattelua, se voi olla latausta tai muuta vastaavaa toimintaa.